recordat, da. Se? Tää oli Nova. Kolme tää. Siellä, joo, menee. OK, kiitti ne on. Käveli samaan aikaan kuin maailman. Phoenix Sova oli se. Sova on kuollut. Se lähti vissiin B. Jorulla on ihan vittu pieni tähtää. Oh my god, näköjään. Kun on kikkare. Se vittu, mä kuulin sen jetin, se heitti smokin mun eteen. Senkin se katosi, kun se meni midiin. Vaan kävelee. Jep, kaikki vaan kävelee. Jopa kolaalla tyli, länttämäs. No. 10 seconds left. Spike planted. Varmaan ne käveli koko tuon matkan alle. Jep. Jetti lähti, jetti planttästä vissiin. Last player standing. Aha. Joo, se on jossain tuolla. Tai tuolla. Sitten se puuko. Ei! Mä tiesin vielä, mä en vielä hakee sitä. Ei riittänyt. Tuosta ei saa mitään selvää, mitä toi puhuu, toi Neon. En niin. Lintikka jo. Joo, ei se Neon. Vaan toi mies, oikea mies ääni Neon. Ei vaan... Toastinan mies ääni. Reina killed. Kaksi A vielä. Mä tapoin yhden alle. Jetti. Jetti. Emergency reset required. Voi vittu perse. Jätti on syyväris. One enemy remaining. Mä tein siihen 74. Spike down A. Ai se meni just. There. So close. Oli aika pieni. Here. Then let's run it again. Oho, mä otin se. Haluatko sä ruusu se? No, joo, vaikka. Heitä mulle vaikka se. Tää on fantomi. Joo. Ota. Se on maassa, ennen kuin tuo muu ottaa. Mitä tänne on tekee? No, varmaan yritti ottaa. Oho. Ei, kun se juoksee vai yrää. Charlie Mike, let's move. Se ottaa se sun aseen. Enemy seen. Part 1 here. Initiated. Canceled.
Hui vittu mä klikkasin nopee. Ja sit mä kuolen. Midis oli ome. One enemy remaining. Spike down mid. Back soon. Spike is down. I knew you. They have courage. Weapon here. Gotta go. Mä menen vähän B:lle, vähän snip snip. Snipodi snipodi. Hopodi hipodi. Kova tuuli ääni. Mikistä? Joku mikistä? Kenen? Puusun. Asun mikistä. No voi pillu. Miksi mä sanoin noin? Sä oot toista talosta liikaa. Mä en katso B-tä, mä en katso B-midiä. Okei, nyt ne saattaa pushaa kyllä. Vieläkin täällä. Spike maa. Spike down A. Mitä vittuu? Kuusi pillu. Mä helvettiä. Mä tiedä. Jetti hyppäs oi. One enemy remaining. Reloading. Spike down A. Where are you? Viemäris äsken. Just seinä väliin. Ja sä riehut siellä. Hadi, again. Their fear is a trap. I'm out of here. Se ome vai ilman teleporttia vaan meni siitä silleen whippuu. Ja se vaan kuoli mulle. Mä vaan heittelit sä sun tavaroit. No mä tipuin tuon pöydän kulun päälle, kun mä tulin näin yhtä. Sattui! Keep it cool. That's how you survive. No. Multiple enemies C. Ah, they are there. Ne on ihan vitu sniperei tuo. Jep. Saa tavettua kaks niistä. Se oli Reina ja Omea vielä siellä. Jep. Aina tytkä elää. Tois mulla. One enemy remaining. Ei vittu se Omea meni. Lol. Mä en nähä se kun Reina, kun se on piikkasi. Voi vittu, sä et ole tullut Marshalskin. Vittu, en muuttui, saatana. Mä haluaisin paskaa. Ei oo, mulla on just vittu rahaa ostaa vaan uusi sieltä, mitä mä en menettänyt. Mä oon 6 000 rahaa. Saatana. Vittu, mä voin ostaa silloin sulle vittu oikee vittu saatana Marshali. Eli mikä vittu, se on Remington. Mitä? Me ei mitään. Se on oikein uudessa. Musta pahalla. Hyvä ruusu, eikö ees ookaan ruusu. Eikö random, ne on paska. Joo, mistä se mitään se on. Okay. Yli se. Mun alarmi näkyy.
Midi se ei vieläkään ketään, mutta näyttää olevan aagia tyhjä. Pommia täällä. Spike down. One enemy remaining. Hyvä ruusu. Toi on me vaan teleporttas mun jäljelle. Oli silleen nurkan takaa, et se ei nähny mua. Oh, se on siellä, se on siellä. Me vaan. Ok. Mitä? Sä blokkaat mua! Ota loppi, mitä sä teet? Sori. Sä blokkasit mua sun robotilla, ei itse sulla. Jep, siinä oli se robotti. Mä fläsäsin sut ineen. Ja sä fläsäsit mut. Joo, myöskin sut. Mut sieltä tokaa fläsiin. Mä antoin mun robottisi. Senkin kun mä olin mennyt sinne. Ei. Joo, muuten mä en ois jäänyt sen jumiin. Apua B:llä 2. Mä hävisin tuolla. Nyt niillä on oppi. Pläntää. Ai ruusu melkein. Sä ainakin denaisit sen pläntin hetkeksi. Heitä sinne vaikka sun pommi. Aktivoitu. Spike planted. Out of charges. Joru ei voi voittaa aimbot-treenaa. Jorulla sulla näet, kun se on yksin, niin se laittaa sen koodit päälle. Sitten ei tuho kaikki. Mä olin yksin reinaa vastaan. Se on semmonen hämäys, et sit ei panneta. Tähän vikerään. Se ei vastaa tämän vitun spektreen ja kolme sieliä. Se on se koodiaan. Lock up, Mayin. Keep fighting. Press is over. Jos olet voinut edes hakea jonkun niin oikea asia, mitä siinä oli maassa vaikka kuinka paljon. Mutta ei sitten. Hei, mulla siis on jotain paskaa menemä. Se ehkä haluaa kuolla. Joke's over! You're dead! Sinne meni taas oppi. Bää. Spike planted. Impeccable kill. Oh. Aa, niin vikolla. Vittu. One enemy remaining. Se on vaan meidän spawnis. Ah, mitä kuka ajalla se näin. Sitten on vaan defusen äsken. Se on vitun idiootti. Tää on vitun idiootti. Tää oli munkaan tää vitun midissä. Sit se ei skurkannu. Mitä vittu se tekee tuolla midissä? Voi näitä, kun ei ne osaa pelata. I need a drop.
Attacker spawn. Cutting through. One enemy remaining. Uno man, huh? Next time, mind the heavy machinery. Oh, that was a sick sheriff skin. Last round in the half. Roosevelt, drop on my swaz. Oh, I got fancy. Oh, what is this? Onks tää vika round? Oh. Onko mä sitä opin nyt neudata tätä? Joo, sä vaan taas tuu. Tänne. Mulla on nyt kolme aset täällä saitin. Koska nyt sun piikkikulma on ihan eri kuin Marcelilla. Tulee tänne. Mä pistän ne katto tuossa ettei. On tulos. Itaasti, mutta olen tulos. Anna saitti hallus. Spike planted. Target death. Here we go! Deployed. Se on vaan tuo kulma. One enemy remaining. No vittu, minä menen on. She's low. Help. Okei, pystyt suojaamaan. Ei sitten. Mä kurkkaan sitä toisen puolella. Joo, kuuluuko se juoksi tästä? Mäkin luulen, että se on toisen puolella. Mä kuulin, missä kuulee tästä. Switching sides. Only as good as their skill. And there, we have some beats. Go, go, go! Niin me mennään. No tuonne toiseen, mä aina tänne tämän mun paskan. Placing sentry. Okei. Okay. Tossa on sit range. Kun sä lähet tarpeeksi kauas, niin nää toimii. Ai jaa. Jep. Onneksi me mennään tänne B:lle. Se ei siltikään tuu riittää tuonne siteille. Sä näet sen tossa sun minimapissa range, missä se menee. Aha. Älä mä kurkkaan. Saiti tyhjä, saiti tyhjä. One enemy remaining. Mä voin aimbottaa ja. Remember, bullets hurt. Sillä ei kyllä enää sen acen jälkeen. Se vähän hyyty sen acen jälkeen. Yeah. And yes. Onko se vähän flasää sut sisään? Ei ole kuitenkaan. Onko? Mä säästän 250 tosta. Don't overthink it. That's my job. That's my job. Onks Reina the Queen? Ah, B:ssä toi Phoenixi.
One enemy remaining. Aikamoinen ares. Let's make a plan. Mulla on viekin spekki. Tää on taas. Aina mä katon. Ai kun vittu mä katon neonia. Ai joo, battle pääs. Tän battle pääs sen. Mä ihmettelen, että toi näyttää ihan vittu defaultilla, mutta ehkä toi on se mikä se on, prototype vai mikä se on, missä menee se viiva. Aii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 
Oletko Juuso? Juuso. Ruusu. Juuso. Kuis vaan haluat vähän keksiä? Mitä? Keksiä. Ja juustoa. Player standing. Spike down. C. En mä kiitos. Juuson juustot. Kuten se on ruusu ja juusto, ja tuli juuso. Make their fear your weapon. Or use a gun, whichever. Go, go, go! En halua mennä siellä, kun siellä se on tussautetaan tuo. Me kurkataan, okei. Mä sanoisin, että me kurkataan molemmat tänne C:lle. No voi vittu, se käy jo ottaa tässä paikeakin menee. Mikä homppeis. Tää ampuu mut aika nopea. Ai! Jimi vaan ampuu mua päähän. Joo, se tulee sieltä, jos se tulee. Nyt sillä saattaa olla oppi. Tai sitten sillä on vieläkin se Marshall. Tulee se just sit. Tulee vielä yksi. Tulee vielä yksi. Teko sun vasemmalla. Ai, minne toi ei ollut headshot. Se näytti headshot. Se näytti headshot, mutta ei ollut headshot. No vois tänne nyt vittu defu saa, niin päästään jatkamaan. Ne antoi sen defusen tolle, jolla oli ulti. Mä tiedän. Käytikö se ulti? Aseessa. Äskö midi? No ainakin seis on se vitu Phoenix Marshall. One
enemy remaining. Oli meidän, se oli niitä omassa spawnissa. Kuulimus juoksen. Salama. Salama, thanks. I'm out of here. Littikka jo. Jätti taas. Oho. Oh, Reina. Pindu. Miten vitussa se ehti ampu mua päähän? Häviämistä. Ei. Vielä on rahaa. Varmaan Killjoy käyttää vielä hard drivea. Ei mitään. Tai timanttilevy. Toi teleporttasi tonne. No, no. Mitä vittua, voisko se nyt tulla vittu plänttäämään? Vittu clearsi sen site jo kauan sitten. Saatana. Tai kun jos joku plänti ei taittu paike. Minne se ampuu? Missä se on? En mä tiedä. Ampu muuten vaan tonne. Spawnis. Hyvä ruusu. Match point. Weapon here. They're fighting to the end. Typical and pointless. Niin voi olla yksi oppi. Stay focused. I'll find you. Enemy B. Placing sentry. Se ei tyhjä. Kiitos. Eikö se olikin toinen on? Oho, sä en tappanut kaikki tää roundin. Seisos. Vittu se meni mua ohi, vika roundilla.
Just kun mä sanoin, että se ei ole tehnyt mitään. Stunnas mut. On vika roundilla. Nois. Se halus eissaa. On selkeästi. Semmonen ake. Nakke. Nakke nakuttaja. Jep. Ois mä nukkuun. Tunnitten Reinalki oli vittu pidempi persi kuin mulla. Tai se enemmän persi. Korkeampi persi. Mitä pittua? Persäntä persi. Moikka! Tämä on kram. Vittu, Phoenix tappoi 4 kertaa, kun mä tapasin 5 kertaa. Kaikki muukin. Ei oikein tappanut.